Olli Palola, oikea laitahyökkääjä, numero 34. Opaks mua on tuossa sanottu, että kyllä niitä varmaan olisi semmonen 50 lempinimeä, jos niitä nyt alettaisiin oikein kaivaa Rocky Tykkösestä. Onko niitä nyt sitten 6 vai 7 jo nykyään, niin. No kyllä mä vähän koitan kitaraa rämpyttää ja parin kaverin kanssa biisejä tehdä, mutta ei niistä se enempää. Positiivinen kaveri kun on, niin se varmaan on niin se ehkä. Ollin herkkulihapullat. Mökillä ja siitä soutuveneen ja vähän järvelle ja sitten saareen istuskelee ja tekee nuotioa ja vähän makkaraa, niin se on ehkä niinku siellä sielu lepää ja se antaa kyllä aika paljon virtaa. Täytyy vähän semmonen massasta poiketen sanoa kuin Pasi Sinikunnas. Serkkupoika pelasi siihen aikaan diskoksessa ja paljon käytiin diskoksen pelejä katsomassa ja hän oli kyllä melkoinen maestro silloin kentällä, niin hän on kyllä jäänyt niin kuin meikäläisen mieleen.